No niin, Jaakko, onko sitä kerätty nyt hengähtää tässä? No, aika hyvin lähtee palautumaan kuitenkin. Kyllä, oli siis aivan mahtavan näköinen suoritus tuossa, siis tuntui tehdä kiisit tuossa, että oliko sulla tuossa sama paino kuin kaikilla muillakaan ja rengas lähti kuule ihan järkyttävällä vauhdilla siitä, että mitä mieltä olet itse suorituksesta? Meni aika lailla hyvin, että renkaan kääntö on mulla ollut semmoinen laittoivat tuossa useamminkin kisoissa. Joo, miten tämä kuumuus, tuntuiko, että vaikuttiko niinku positiivisesti vai heikentikö vielä suoritusta vai? Kyllä se aika paljon verottaa itsellä, että pakasteita ajan työkseni. Kyllä. Kyllä. Miten se rengas tuntuiko, että oliko liukas vai sopiva tällä kertaa? Kyllä se aika hyvä oli, että ei se ainakaan märkä ollut. Joo, näytti kyllä aika hyvälle. Ja minkälaiset sulla on suunnitelmat nyt sitten kisakaudelle? Onko kisakautta vai treenaillaanko tässä vaan? On mulla yhdet kisat vielä tälle kesälle. Että... Selvä. Hei, kiitoksia ja tsemppiä sulle loppupäivään.